Nyt ollaan Hakkarin liikuntahallilla. Täällä järjestetään uusi alku. Mennään kattoo paikkoja. Niin, nyt ollaan tässä Hakkarin liikuntahallin aulassa ja täällä on sitten kaikenlaisia myyjiä ja varmaan talon ainoat roskikset ja kaikenlaista hienoa naulakkoa ja jutraa. Joo moi. Tää on tää vessa, mä sitten tossa on tyttöjen vessa, sinne mä en nyt viitti mennä, mut siis... Joo, mä tulen sitten tänne poikien vessaan, niin joo. Täällä on 2 pulppeeta allasta, siellä voi pestä käsiä ja sitten... Täällä vessa... Ai sori, täällä on... Pois täältä! Jotain hulluja täälläkin on, mut... Joo, tässä nyt nää vessat oli. Okei, että ylipäänsä päälle. Sisään tapahtuva pitää hommata lippu, ja niitä saa infosta, eli täältä näet. Hakkarin liikuntahallin alakuntasalissa on toi lipunmyynti ja info, ja siellä voi ostaa lippuja konsertteihin 5 ja koko tapahtuman lippu 10. Sitten siellä on myös info, eli jos tulee jotain kysyttävää, niin info hoitaa. Tämä on tää Hakkarin liikuntasali ja täällä tapahtuu kaikki konsertit. Tänne tullaan sitten rakentamaan katsomot ja tuolla tulee olemaan sitten se lava. Nyt me päästään. Tossa on 2 aitoa liikkeitä. Ja jos mä tulkitsen nämä liikkeet oikein, ne fiilistelee chillaa tossa, jos kerran vapaa.